alueen läksi, tai semmoista sepeliä. Ajattelin, että ruopasen vähän. Semmoinen kivi ja vespas, kun pakoputki on poikittain siellä alla, niin mä ajoin sen suoraan siihen kiveen. Mä tein voltin eteenpäin. Ai. Pääsin kattokerhoon kerrallaan. We'll be right back.
until it's taken ten, and I know it's never gonna end. Cause you've been a good friend. Aivan paskassa kunnossa toi tie, nyt se on just laitettu näköjään.